tänään pelataan vähän erilaista kauhua. Ja... Niin. Mutta katsotaan nyt, että... Miten selvitään tästä. Eli nyt game. Mä en ole ikinä pelannut tätä vielä, sillä... Mä kyllä pelannut tätä 2017, joo. Mutta mä en ole pelannut tätä ikinä. Mistä se kaksi tämmöistä juttua? Mitä tää tekee? I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path. Now, I want you to forget anything you may have heard about the old location, you know. Some people still have a somewhat negative impression of the company. That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety. The first guy finished his week, but complained about conditions. Vai liikkuuko tässä aamus ketään? Mihin tää nyt lopetti tän puhelu? Eikö tän niinku tapahdu mitään? Mitä ihmettä? Älä. Ei mut. Pitäisi hetkeksi rauhaa sinne. Kato mun kemmeran kiite. Tää on aika vaikea tota peli varmaan, kun mennään eteenpäin näitä maailmia. Siis mitä? Tarkoitan siis öitä. Ainakin menee jo kolmussa aamussa. Viis yös. Mitä? Ei, mä olen night ykkösessä. Mä olen nyt kolmosyössä. Ykkösyössä siis mennään. Okei. Tässä ei tarvitse tehdä mitään, mutta kun katsoo sitä Itsin Wind Up musiikkiboksia, eli musiikkiboksia pitää vaan
koko ajan vartioida, eli musiikkilaatikkoa pitää koko ajan vartioida, että toi juttu ei lopu, mutta mitäköhän sieltä paljastuu? Mä haluaisin tietää, mitä sieltä paljastuu. Paljastuuko? Mitä? Vääk. Mihin Redi on mennyt? Redi go. Niin oikeesti Redi on mennyt sieltä. Ja niin sanoo, että se ei ole missään. Voi elämä. Nyt tulee joku keittää tätä. Spinneriä pyörittää. Mulla on tullut just kiinnostaa uusi spinneri muuten eilen. Ja se on aika pieni laakeri. Okei. Ja tää on niinku ledi. Tää on niinku ledillä sitten, että tää mun uusi spinneri oli kiinnosta. Zuzi. Zuzi za za zi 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 za zi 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 zi. Ui, satana. Nice. Oikeesti ihan nice. So the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly. Those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever. I love those old characters. Shut the fuck off! Oh wait, Foxy. Oh yeah, Foxy. Hey listen. Oh, I'm a team. What did he take out? I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy. If for some reason he activates during the night, it's holy shoot! Right. Mehän ei tule tätä 10 minuuttia pelaa tätä peliä. Mitä sen verran perseestä välillä? Ei. Tätä ei vaan pysty enempää pelaa, ei saatana. Katsotaan, nähdään sitten
seuraavassa videossa ja striimissä, mitä mä just viime videolla sanoin, että nähdään 2 päivän päästä striimissäkin, että... Tai sitten, joo, perjantaina, joo, nähdään striimissä. Mutta huomenna tulee vielä 1 vidi ja sitten tulee se striimi. Niin. Että, joo, nähdään siellä striimissä ja pitäkää sen ajan hauskaa ennen kuin tulee striimi. Ja niin, olkaa, tai en mä tiedä, mutta nähdään nyt sitten siellä striimissä. Tulkaa sitä sinne striimiin ja nauttikaa striimistäni. Ja... Totta kai. Te nautitte. Mutta nähdään siis seuraavassa videossa ja striimissä päivän jälkeen. Mutta moro!